tuolla tässä, että ei ole mitenkään niinku varovainen satula. Joo. Että se vaan mieti, että se tulee sieltä piuun. Ja päätä siinä. Aina kun ollaan, niin tässä on tuolla. Hän osoittaa, mutta hän voi luottaa. Hups, hups. Joo, se on, jos sitä juoksuttaa sillä lailla, niin kuin vakavammin juoksuttaa, että se ei ole vaan sitä, että lähetän ympyrälle tässä, niin se alkaa painaa vastaan. Ja sitten silloin väliin se painaa niin, että sä et voi antaa löysää ja myödätä vähän, kun se myötä, että se on heti uudestaan se paino siinä. Tuossa tulee vähän ilää tuolla. No joo. Joo. Tarvii tuota niin kuin lähteä laukkaamaan. Niin nostat, joo. Joo. Mä en osaa laukata. Ei mitään sitä. Joo. Mutta se tapahtuu se laukan nostaminen. Joo. Tää on just se, mitä meillä käy. Joo. Hyvä, että se teki sen täälläkin, eikä ollut vaan kiltti. Mä ootin sen tekemään. No hyvä. Koska tuota, niin, kun mennään sen mukavuusajan, niin toisaalta, me joutaan vähän töihin. Mm. Sitten sen näytti. Joo, niin on. No, nyt me opetellaan, että se lähteminen ei ratkaisu. Paine alas työskentelemään, niin se oppii tajua, kun se paine tulee täällä, niin oppii myötään. Joo. Se jättää tää tosi paljon. Joo. Ja koska hän ekana aina puskee vasta. Ottava paine on tasainen, rauhana, pidään, kun hän myötää, palkinto tulee välittömästi. Joo. Aina vähän pitemmälle ja pitemmälle. Mm. Haluaisiko se riittää sen vaan?
asioista. Sanotaan tärkein treenikohde. Joo. Ja sitten se homma on kunnossa, kun hän näkee mun käden täältä, hän antaa joten, että kun tämä kosketus on kuulina ollenkaan. Joo. Tässä vaiheessa mä vielä tämä ottava paino on tasan. Sitten kun hän oppii ymmärtää sen, että tämä paino pitää myös, sitten mä mennään siihen herkeen osoitteen, että mä rupean tekemään tuonne suuhun vaan hieta merkkiä. Mm. Että rupeaa antamaan tästäkin sen tänne sen suuhun. Joo. Hän ei ihan valmis siihen vielä, että siinä on tasainen paino. Joo.